ketä tuolla? Terve kaikille! Kun minä tuossa äsken haaveilin, että tulisi mulle uusia ystäviä. Ja leikkisittekö te minun kanssa? Tulisitteko minun kanssa kuntoilemaan? Joo! Yes! Leikitään seuraavaksi semmoista leikkiä, että ollaan erilaisia eläimiä. Ja nyt Kuntokerttu, suuren metsän reunalla. Mikäs sä olet? Mä oon Sammakko. Mä oon Niinosavi. Kuka pysyy mun perässä? Metsävineen yhdessä, kansa tanssii metsässä. Viestin ja mentiin näin, kaikkialle maailman Ihania näin. ootte. Yeah. Kuntokerttu, suuren metsän reunalla. Kaiken metsän kansan laittaa iloisesti liikkumaan. Minusta liikkumisessa on ihan parasta se, että siinä tulee niin kauhean hyvä mieli.